fullscreenin tuli. Mikäs mestä tämä on? Posuu! Hakataan nyt eka puuta. Okei, siis Minecraft on hiekkalaatikkopeli, jossa sä vaan hankit kaikkea krääsää täältä vaikka multaa, että sä vaan hakkaat tommosta ja sit sieltä plopsahtaa jotain palikoita. Sit kaikki voi lentää. Tää on niinku ihan UFO-peli, kun tätä ekaa kertaa pelaa. Elikkä tän saa ilmatteeksi ladattua luultavamminkin laittomasti. Ja sitten tän voi ostaa, ja se on 1995, jolloin se pystyt pelaamaan multiplayereita, jotka ei ole kräkättyjä. Ja ne on sitten taas ihan oma, etten jaksa niistä paljonkaan puhua. Joten tässä vaan rakennetaan ja kaikki koostuu neliöistä, kuten näette. Eka kun tätä katsoo, niin tää kyllä näyttää yhdeltä pikselimössöltä, mutta kyllä siihen tottuu. Ja sitten kun sä ostat tän, niin sä saat oman skinin tähän sun ukkelilles. Sekin on vähän monimutkaisempi. Nyt saatiin crafting boxi 4 lankusta. Jota toi puu on, niin se on aika hyödyllinen tavara, et ilman sitä sä et saa mitään. Elikkä nyt me juuri saimme hakun. Me voidaan hakkaa sillä kiveä. Elikkä kaikkeen on oma niinku, että kädellähän tätä ei voi hakkaa. Eli se on paljon nopeampi. Tällainen. Tää on niinku ehkä ennemminkin tää jakso tätä Minecraftin pelin esittelyä. No on tää kyllä tässä 2 vuodessa tullut aika tutuksi, eli varmaan harvempi tietää mitään tästä. Tai harvempi ei tiedä. Joo. Sitten tehdään vähän parempi. Nyt on parempi hakku. Kivihakkuu oikein. Heitetään toi puuroskahakkuu mäelle. Mitenköhän sillä voi oikein hakkaa? No, tää on Minecraft. UFO-peli. Tämmöstä pikselimössöä. Siellä on kana. No, tehdään miakka. Toikin mäelle. Sitten nää on vaan tämmösiä outoja neljämäisiä örkkejä tai jotain eläimiä. Siis niistä saa XP:tä. Käydään hakee toi. Ehkä pikkasen huonommaksi, koska tää vähän tökkii jo, koska mulla on toi Bandicam tässä päällä. Joo, läpis. No, tuo voi pitää. Joo. No niin, heti meni nopeammaksi. Jopa 20 fps. Jepii. Vieläkin voisi tehdä jotain paremmin. Tehdään noin. Nyt se on kyllä vähän taas nopeampi. Kyllä se hyödytti. Mutta tuo ruoho on tommoista tyhmää. Joo. Että tässä suositellaan vähintään 1 gigan välimuistia. Ja kyllä mä oon pelannut tätä yksiytimisellä 2,8 gigahertsisellä, että aika huonosti pyörii, eli ihan vähintään 2-ytiminen kannattaa olla. Silloin sä saat 50 fps ja se riittää tämän pelin pelaamiseen, että 20 alaspäin se jo tökkii aika hyvin. Ja just huomasin, että tää Bandicam rasettaa aika hyvin tätä peliä. Hakataan nyt vielä vähän puuta. Joo. Sitten meidän pitäisi saada vähän suojaa rakennettua ennen kuin yö tulee. Keskipäivä. Koska silloinhan tulee örkkejä. Sitten ne syö meidät. Sitten kaikki kuolee! Oppa taas silkeä nauru. Au, joo.
Et joo, mä oon aloittanut tän 2010 kesällä. Olikohan kesäkuussa. Ja mä ostin tän vuosia 9 kuukautta sen jälkeen. Eli aika paljon pelasin kräkätty. Ei tää loppujen lopuksi niin paljon maksanut. Onhan tää kuitenkin valtava peli. Kuitenkin 64 miljoonaa pykälää kertaa 64 miljoonaa. Ja sitten korkeutta 256. Joo, tässä onkin muuten hiiltä. Että tämmösiä on nää melkein kaikki. Ja mähän en käytä modeja ainakaan survivaalis. Ja sitten näin saadaan yksinkertaisesti soihtua laittamalla hiili. En tiedä kyllä miten ne yhdistyy tosta vaan. No, cobblestone. Sehän on niinku mukulakiveä, irtonaista. Vähän samanlaista kuin sora, mutta paljon isompaa. Miten se oikein sulattaa ne yhteen? Eihän kiveä edes saa kiinni yhteensä. No, Minecraftin fysiikka. Tää vaan hakkaan. Aha, löytyi tämmönen talvipaikka. Vieläkin tökkii. No ei se niin paljon. Kait. Ja sitten jos mä vähentäisin frameja, niin sitten tää menisi ihan törkeen nopeasti, ainakin näyttäisi siltä. Okei, täällä ei oo mitään. Tänne me ei jäädä. Lähetään nyt jonnekin. Joo, ja F3 painamalla. No johan nyt pomppii suorituskyvyt. Niin täällä näkyy nämä kaikki. Tuolla vasen yläkulma, koordinaatit. Ja niillä voi sitten suunnistaa. Rakennetaan talo jonnekin nollan paikkeille. Siellä on... Sitten on helppo muistaa missä sä oot. No johan nyt tökkii. Okei, tota ei pidetä päällä. Ainakaan kauheesti. Että ei joku... Tääkin mun kone, niin se on 2-ytiminen eikä oo kummonen. 2004 kone. Oho, mennään väärään suuntaan. Ja nyt mulla on nälkä. Ja kohta tulee yö. Tuolla on lammas. Siltä saa villaa, josta voi tehdä sängyn, jolloin periaatteessa voi skipata sen yön. Se on aika kätsy. Kuolkaa! Nam. Sitten kaikista eläimistä ei ihan tuu kuitenkaan lihaa. Se on aika mielenkiintoinen juttu. Joo, ja sitten tässä on justiinsa pari biisiä, jotka... Okei, 3. Jotka pyörii täällä soittolistalla aina silloin tällä. Tässä pelissä. Ne on tehnyt C418. Kannattaa katsoa YouTubesta. Jos te nyt ootte. Ja katsotte mun hölmöilyjä. Kyllä. Mihinkähän suuntaan? Oho, nyt otin. Okei, me ollaan jo nollan paikkeilla. Tulipas hyvin. No eikä se niin paljon haittaa. Voi sinne aina kasvattaa puita, jos mä sinne talvipaikkaan tuun. No se ihan nättiä, vaikkei siellä ookaan mitään. Jonnekin korpea asuma. Sitten mä oon jostain lukenut, että tuolla nollan kohdalla, niin siellä näkyy avoidi. Ja se on sitten tyhjiö, ja kun sä sinne tiput, niin sä kuolet sinne. No sitten vois käyttää roskakorina, joo. Laittaa jonkun semmosen, että et sä sinne itse voi hyppää. Se olisi olla aika mielenkiintoista. Jeemes, meni ohi toi talvipaikka, se on tuolla justiinsa. Mutta sit se tulee tästä justiinsa matkan varrelta.